Mä oon Edith. Mä oon Ella. Ja me ollaan kuudennella luokalla. Tänään me tehdään tämmönen ötökkä dokumenttielokuva. Ja me tehtiin äsken tämmönen kysely meidän luokkalaisilta, että mitä me ne on mieltä ötököistä. 16% luokasta sanoi, että ne tykkää ötököistä ja 84 sanoi, että ne ei tykkää ötököistä. Ja sitten me tehtiin tämmönen pieni juttu hyönteisruuasta. Hyönteisruokavalikoima kasvaa koko ajan, ja siis joulupöytiinkin on laitettu tarjolle sirkkaruokia, ja sit Fatserkin kai tekee sirkkaleipiä. Sitten me tuolla kameran toisella puolella on vielä Oona, ja me tehtiin sille tämmönen pieni kysely. Tykkääks sä ötököistä? En. Onks sä koskaan syönyt ruokaa, missä on käytetty hyönteisiä? En ainakaan tietääkseni. Ja pelkääksä ötököitä? Joo, mä pelkään kaikkia muita ötököitä, paitsi perhosia. Okei, sit Melia vastaa näihin. Kun tässä on tykkäätkö ötököistä, niin mä en silleen tykkää ötököistä. En mäkään, mä tykkään ehkä sen leppäkertyistä. Mäkin tykkään ehkä perhosista ja leppäkertyistä. Sitten ollaanko maistettu ruokaa, missä on käytetty hyönteisiä? No en ainakaan tietääkseni. Niin en mäkään. Et jos niinku olisi tarjolla hyönteisiä, niin silleen en mä en ottais. Pelätäänkö ne ötököitä? Joo, mä pelkään tosi paljon. Se on yksi mun suurimmista peloista ja sitten no varsinkin hämähäkit ja lukit ja sellaiset. Joo. Mut joo, tää video oli tässä. Heippa! Moi moi!